Sosiaali- ja terveysministeriö on antanut sellaisen suosituksen, että kokemusasiantuntijoita tulee ottaa mukaan palvelujen kehittämiseen ja suunnittelemiseen ja arviointiin. Ja tämä on sitä varten, että me saataisiin parempia palveluja ja että tulisi enemmän tietoa erilaisista asioista ja vaikutettaisiin leimaamiseen ja ymmärryksen lisääntymiseen ihan ammattilaistenkin tasolla. Ja tämän siivittämänä sitten Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri on alkanut kouluttaa kokemusasiantuntijoita. Ja heillä on oma mielenterveys- tai päihdetausta, tai he on omaisena kokenut niitä asioita. Ja heitä on koulutettu vuoden koulutuksella kokemusasiantuntijoiksi. Ja heitä on tällä hetkellä noin 70 henkilöä Seinäjoen alueella ja Etelä-Pohjanmaan alueella. Ja sitten kun heitä on valmistunut näistä koulutuksista, niin on hirveän tärkeää, että heillä on oma paikka, jossa he voi toimia. Ja Olkkari on syntynyt sitten tämän takia ja tämän tarpeen vuoksi, että saataisiin kokemusasiantuntijoille oma kokoontumispaikka. Mä löysin tämän Olkkarin sillä tavalla, että mä olin siellä kokemusasiantuntijakoulutuksessa, niin siellä sitten ne koulutusystävät kertoi tästä paikasta ja ne monesti sanoi, että kannattaa käydä ja mä monesti mietin, että vois tullakin tänne, mutta mulla oli semmoinen pelko, että jos en mä tunne sieltä ketään ja nyt mä sitten ajattelin tulla tästä yhtenä päivänä tästä ovesta ja sitten mä jäin tänne, että koin tämän omaksi paikakseni. Mä oon seannut siellä keittiössä, keitellyt kahvia ja jutellut ihmisten kanssa ja sitten mä oon vetänyt ryhmiä ja semmoista illanviettoa kaverin kanssa pitänyt ja semmoista kaikkea mukavaa yhdessäoloa. No, täällä saa olla ihan oma itsensä. Ihan niin väsynyt ja rikkinäinen kuin haluaa. Tai ehjä ja iloinen kuin haluaa. Sitten täällä saa itkeä ja täällä saa nauraa. Ja täällä saa olla ihan kaikkea, mitä mä itse aina haluan. Ja sitten tuoda sillä omalla olemuksella myös toisille sitä hyvää. No, mulle erityisen tärkeää on se, että täällä ei ole mitään tavallaan semmoista ihan sitä aikataulutettua meininkiä, että justiin kello 9 aamulla pitää olla paikalla, että tänne saa saapua vähän myöhemminkin, että jos sattuu nukuttamaankin sinä päivänä, niin ei ole niin kauhean paine sitten, että mun on pakko olla paikalla silloin ja silloin, että se justiin, että ei ole mitään tämmöisiä aikataulupaineitakaan. Mä koen sen kokemusasiantuntijuuden sillä tavalla, että mä pystyn kertomaan toisille ehkä nätistä näkökulmasta sen oman selviytymistarinan ja pystyn antamaan toisille sitä voimaa, että hei, tästä voikin selvitä. Enkä mä ole yhtään sen kummempi kuin toiset ihmiset, että saa sitä luottamusta ja semmoista jaettua toiselle. Me pidetään hirveän tärkeänä sitä, että täällä ei kutsuta ketään asiakkaiksi, vaan me puhutaan kokemusasiantuntijoista, olkkarilaisista tai olkkarissa kävijöistä. Ja me ei koskaan ryhmitellä ihmisiä heidän taustansa tai elämänkokemuksensa mukaan.
että täällä käy monenlaisia ihmisiä. Jotkut voi olla vain yksinäisiä tai haluta harrastuskavereita. Tai he voi haluta vaan elämäänsä jotain tekemistä päivittäin. Me halutaan antaa mahdollisuus sellaisille ihmisille, jotka on käyttänyt päihteitä aikaisemmin ja haluaa olla erossa niistä, niin kunnioittaa sitä, että heillä on mahdollisuus saada semmoinen paikka, missä päihteitä ei käytetä ja siihen ei ole kiusausta. Ja meillä on käynnissä erilaisia vertaisryhmiä, jotka liittyy jotenkin mielenterveys- ja päihdeasioihin. Tai myöskin saattaa olla, että ne liittyy jotenkin siihen luovaan toimintaan ja taitoihin, mitä ihmiset haluaa täällä harjoittaa. Mä oon tullut tähän toimintaan mukaan vuonna 2013. Mä sain kuulla kokemusasiantuntijakoulutuksesta ja mä en ehtinyt sinä vuonna mukaan siihen koulutukseen. Ja sitten semmoinen sairaanhoitaja, joka järjesti tätä koulutusta, Nordlingin Marja, niin hän kertoi, että valitettavasti mä en sinä vuonna nyt ehdi mukaan siihen koulutukseen, mutta mun kannattaa yrittää niin kuin seuraavana vuonna. Ja sitten hän kertoi tämmöistä olkkaripaikasta, että mä voin käydä niin kuin tutustumassa olkkarin toimintaan ja siellä tähän kokemusasiantuntijatoimintaan. Ja mä lähdin sitten heti seuraavana päivänä sit käymään olkkarissa ensimmäisen kerran. Kun mä niin kuin perehdyin tämän olkkarin toimintaperiaatteisiin ja tähän arvomaailmaan, niin ne heti teki muun niin kuin suuren vaikutuksen. Että semmoinen leimaamattomuus, suvaitsevaisuus, tasa-arvoisuus, kaikki tämän tyyppiset asiat, niin ne tuntui heti niin kuin omilta. Ja no siinä vaiheessa, kun mä olen liittynyt toimintaan mukaan, niin aika pian ruvettiin perustamaan niin kuin hallitusta ja olkkarista ruvettiin tekemään yhdistystä. Niin mä pääsin sitten olkkarin hallitukseen ja mä toimin hallituksessa sitten ensin varajäsenenä, sitten jäsenenä, sitten varapuheenjohtajana ja tällä hetkellä mun puheenjohtaja. Mun polku ennen tätä on ollut se, että mä oon ollut kotiäitinä enimmäkseen 15 vuotta ja tehnyt silloin tällöin pätkätöitä. Ja sitten kun mun nuorimmainen poika syntyi 9 vuotta sitten, niin silloin mulla oli, sen jälkeen mä oon ollut aika vähän niin kuin enää töissä. Että mä oon enimmäkseen hoitanut lapset yksinhuoltajana siinä kotona, ihan niin kuin tällaisena kotiäitinä. Se, mikä mut tähän imaisi mukaan, oli semmoinen, että mä koin, että tässä ympäristössä mä tuun niinku hyväksytyksi justiin sellaisena kuin mä olen. Ja just semmoinen, että mä saan olla just niin keskeneräinen kuin mä olen. Ja mä saan ilmaista niinku vapaasti mun tunteita, mä saan olla oma itteni. Ja silti mä tuun niinku hyväksytyksi ja ymmärretyksi. Ja joku semmoinen yhteisöllisyys on myös niin kuin semmoinen tärkeä osa, mitä mä koen, että ihminen tarvitsee. Että kukaan ei selviä täällä yksin. Sitten tällä hetkellä mä vastaan tuosta päivystyksestä, eli mä oon niin kuin päivystysvastaava. Niin mä yritän ottaa ihmiset sillä lailla vastaan, kun miten mut on aikoinaan otettu vastaan. Eli sillä että se uusi ihminen, joka meille tulee, niin sen kanssa vietetään, sanotaanko vähintään puoli tuntia aikaa. Että esitellään tätä toimintaa ja kerrotaan siitä ja se ihminen saa kertoa, jos se haluaa, niin jotain itsestään. Ja esitellään tilat ja tosiaan esitellään toimintaperiaatteet ja kerrotaan sitten tästä meidän arvomaailmasta ja meidän toimintatavasta, meidän ryhmistä ja kaikista tällaisesta. Ja mä uskon, että se on valtavan tärkeää se, että se ensimmäistä kertaa, kun ihminen meille tulee, niin se tulee niin kuin kohdatuksi ja kuulluksi ja ymmärretyksi ja hyväksytyksi. Ja se monesti aikaan saa se, että tämä ihminen tulee vielä toisenkin kerran. Ja monet näistä kävijöistä on meillä sitten niin kuin, käy niin kuin aina vaan useampia ja sitten niistä monista tulee tämmöisiä vapaaehtoistyöntekijöitä. Ja siitä on hyötyä sekä olkkarille että myöskin näille ihmisille,
koska ne ihmiset niin kuin voimaantuu ja voi paremmin. Ja sitten taas olkkari hyötyy siitä sillä lailla, että me saadaan niin kuin sellaisia auttavia käsiä mukaan tähän toimintaan. Ja meidän toiminnassa on oleellista se, että kävijät saa itse suunnitella tätä toimintaa. Ja siksi meillä on aktiiviryhmä, joka viikoittain kokoontuu. Ja he saa itse suunnitella tänne, että mitä he haluaisivat täällä tehdä. Se tuo tähän toimintaan yhteisöllisyyttä ja sellaista, että halutaan oikeasti olla tässä mukana. Ja me pidetäänkin tärkeänä sitä sisäistä motivaatiota. Ja sitä, että ihmisiä ei pakoteta mihinkään asioihin, eikä sidota liikaa, että he saa tulla vapaasti ja mennä vapaasti. Mä oon tullut tänne Seinäjoelle nyt tänne Olkkariin kouluttamaan Nonviolent Communicationia, eli rakentavan vuorovaikutuksen ohjaajakoulutusta. Ja tämän Olkkarin toiminnanjohtaja Diana Hakasaari kutsui minut tänne. Me ollaan tutustuttu sillä tavalla, että Diana on käynyt tämän mun vuoden mittaisen koulutuksen Oulussa aiemmin, pari vuotta sitten. Ja hän rupesi silloin jo haaveilemaan, että tänne Olkkarille saataisiin tämmöistä rakentavaa vuorovaikutusta ja koulutusta ja harjoittelemista ja että henkilökunta alkaa sitten ja nämä aktiivit täällä niin enenevässä määrin käyttää näitä taitoja ja auttaa ihmisiä ymmärtää itteensä ja ymmärtää toisiaan ja ehkä jopa sovittelemaan joitakin tilanteita. Ja tämän koko Nonviolent Communication-prosessin tarkoituksena on säilyttää yhteys itseen ja toiseen ihmiseen haasteellisessakin tilanteessa. Näillä on merkitys näillä Olkkarin kirjaimilla. Eli O tarkoittaa osallistumista, L tarkoittaa lepoa, K tarkoittaa kokemusta, ja toinen K on kehittämistä, A asenteisiin vaikuttamista, R rohkeutta ja I iloa. Että Olkkarin nimellä on tällainen merkitys, mikä kertoo paljon meidän toiminnan sisällöstä. Näitä asioita me halutaan täällä edistää. Sitten jossakin vaiheessa meidän nuorempi väki innostui, että täällä pitäisi olla pelilaitteet ja sitten me hommattiin sellaiset laitteet, kun he toivo. Ja sitten nämä nuoremmat miehet aloitti tällaisen pelikonsoliryhmän. Pelikonsoliryhmä on tosiaan yli vuoden tässä jo ollut ja ehkä vähän arasti lähtenyt liikkeelle. Mutta joka tapauksessa täällä on porukkaa käynyt, on ollut 5 ihmistä pelailemassa vuorollaan ja sitten välillä on ollut tällaisia yksittäisiä henkilöitä ja jotkut tulee vaan hengailemaan ja katsomaan vähän, että mitä pelejä täällä on tarjolla ja ehkä itsekin kehtaa sitten loppupeleissä pelailla täällä opastuksen avulla. Karaoke-iltoja meillä järjestetään joka toinen perjantai-ilta ja ne on päihteettömiä ja myöskin tällaisia nyyttäripainotteisia iltoja.
Ja siellä on ollut paljon osanottajia. Ihmiset tykkää, että saa laulaa karaokea päihteettömässä ilmapiirissä. Kokemusasiantuntijat on työskennelleet noin 1000 eri työtehtävässä sen jälkeen, kun heitä alettiin kouluttaa 2010. Ja he saa siitä työstä palkkion. Tilaaja maksaa heille palkkion ja matkakorvaukset. Ja nämä työtehtävät voi olla esimerkiksi ammattilaisten koulutustapahtumissa tai työryhmissä. Tai sitten he työskentelevät vertaisryhmäohjaajina erilaisissa yhteisöissä, ammattilaisen rinnalla esimerkiksi. Tai voivat työskennellä myöskin tukihenkilöinä. Ja meillä on tässä taustalla kokemus- ja vertaistoimijayhdistys, joka me ollaan perustettu. Ja nimenomaan senkin takia, että me saataisiin rahoituksia tälle toiminnalle. Ja meillä on tällä hetkellä RAYn-rahoitus ja kaupungin rahoitus. Ja myöskin sairaanhoitopiiri tukee meidän toimintaa palkatulla työntekijällä. Siinä mielessä me saadaan olla iloisessa asemassa ja ollaan keskellä palveluverkostoa. Näin työntekijänäkin mä koen, että täällä on tosi voimaannuttavaa olla ja työskennellä. Sen mitä byrokratia antaa sitten muuta aikaa olla ihmisten kanssa ja lähellä. Niin täällä on tosi kiva olla. Että täällä huomaa sen, että ihmiset välittää toisista ja se vertaisuus oikeasti tuntuu. Joku sanoi sillä kivasti, että kukaan ei ole niin viisas kuin me kaikki yhdessä. Ja mun mielestä se pätee tähän olkkariin, että kun kaikki saa osallistua, niin siitä tulee jotain hienoa.